Nyt pitäis. No niin, nyt lähti. Yes. Minä se oli hemmetin ärsyttävä. Ei se tässä mulla näkyy striimi oikeassa näytössä, niin ei se siinä. Tai siis siinä se oli paha, mutta vasemmassa ei missä näkyy itse peli. Ja ei tuommoista kato Erkkikään sitten. Katsotaan muuten, oliks tässä peliäänet ilmeisesti kuuluu kaikilla. Kun. Siitä on nyt hetki, kun oon pelannut, niin mä toivon, että nämä kaikki asetukset on ok. Ja tosiaan Miss Survival muistaakseni tuli 2018, ja tämähän on tietääkseni edelleen Early Access-peli. Yksi tyyppi tätä on tehnyt ja tekee edelleenkin, aktiivisesti päivittää tätä. Ja siis pointtihan tässä pelissä on siis selviytyä. Täällä on zombeja ja sitten täällä on semmosia raidereita. Ja ne zombit tulee ulos silloin, kun tämmönen usva myös laskeutuu maan pinnalle. Ja on niitä päivisinkin, tai siis valosaan aikaan, mutta ne ei tuu ulos sieltä piilostaan tavallaan. Mut siinä vaiheessa, kun usva laskeutuu, niin sit ne vaeltaa ihan vapaasti. Ja tässä on tosiaan, jos on, mitä Oldstones? Kiitos, tervetuloa. Mitäs mä olin sanomassa? On ollut siis ainakin aikaisemmin semmoinen rankkusysteemi, että jos zombi saa sut tai raideri saa sut, niin sä et kuole, vaan sut tainutetaan, sä menetät tavaras ja ei nyt kaikki vissiin, mutta jonkun verran saa penaltia ja sit tosiaan, että karhu purasee sua periseeseen, niin sulla on jalka poikki ja semmottiis. En tiedä, onko se muuttunut. Siis siitä on nyt hetki, kun mä viimeksi pelasin. Mut katsotaan. Katsotaan, mitä se sanoo. Ja tosiaan, niin kuin äsken mainitsin, tässä pelissä on karhu, joka on mun pahin vihollinen selviytymispeleissä. Paskat mistään zombeista ja tommoset. Jumalauta, semmonen karhu, kun hyökkää kimppuun, niin mä paskat housus. Ai saakeli. Viimeksi taisi hoidella haulikolla, mut sitä ei koskaan tiedä. En tiedä, onko ne aseet eri paikoissa nykyisin ja mistä saa ammuksia, onko niitä tarpeeksi ja minkään puukon kanssa en mene heilumaan karhu eteen. Että sit tässä tosiaan autoja pystyy kunnostamaan ja liikkumaan niillä. Okei, kello 12. Tervetuloa kaikki streamiin ja otetaan New Game. Ja välillä hörppyä Muumilimpsasta, not sponsored by. Joo, ja se on säkki helvetin hyvä, että sulla ei ole ääniä päällä, jos mä alan kiljumaan täällä. 3 vuotta sitten mystinen asia tapahtui. Sumu saapui ja sitten se peitti tosi paljon maailmasta. Tää on tää hyvä Heidi Suomi, Heidi sanakirja. Aha, sit menikin jo. Minä olen immuuni tälle sumulle. Blä blä blä. Niin, ja sit tässä pystyi vissiin pelastamaan noita muita selviytyjä, mitä mä en oo kyllä koskaan löytänyt mistään. Okei, okay, joo. Blä blä blä. Oliks se nyt Joo, tabulaattori kun painaa, niin sitten tulee toi niin sanottu hudi tohon noin, että näkee vähän, et mikä on meininki. Tossa meillä on saha. Shelter command. Tai no siinä on 3 M:ää ja se on command. Sitten täältä maailmasta randomisti löytyy reppuja, mitkä tarkoittaa sit sitä, että sä saat
enemmän tavaraa kantoon. Sitten täällä on building-menu. Ja musta tuntuu, että mä oon vaan perseillyt, että mä oon vaan keräillyt tavaraa ja niinku ampunut jengiä, että en mä hirveästi ole craftannut täällä mitään. Et tässä on esimerkiksi yksi. Ja tuli 2 slottia lisää. Ja oliko se iistä? Joo, iistä mentiin tänne inventoryyn. Tää ei oo paljon. Tää ei todellakaan oo paljon. Et tässä on vähän kehno tää säilytyssysteemi. Ja sit täällä tosiaan löytyy joka paikasta vähän kaikenlaista. Ja sit tietty aika menee siihen, kun sä luuttaat. Ja sit sama juttu nukkumiseen, että sä pystyt niinkö itse valita, että kauanko sä nukut. Yleensä kannattaa, että jos on rauhallista, niin nukkuu silloin, kun se sumu tulee. Mut sit jos siinä on zombeja lähellä, niin sit sä et pysty nukkumaan. Ainakin viimeksi oli silleen. Mä oon nähnyt tän kohan aikaisemminkin. Ja mun mielestä tuolla oli jotain pahaa. Ehkä mä menen tänne. Ja saatan olla siis vähän kankea nyt tän pelin kanssa, kun siitä on hetki aikaa, kun mä oon pelannut. Siis ihan perusjutut, niin kuin kaikissa näissä selviytymispeleissä. Ihan perusjutut tässä on kaikissa. Kerää ja selviydy ja puolusta ittees ja ruoka ja juoma ja... No tässä on tosiaan se eri, että tässä on uni. Uni otettu huomioon, että sun pitää nukkua välillä. Että se on hirveän usein jätetty pois selviytymispeleistä. Onks mulla Mä menen vähän nyt tänne piiloon. Mä haluan tietää, mikä mun field of view on. Display. Se on siis täysillä, joo, kun mä tykkään pitää sen aina täysillä. Ei paineta Ja sitten tosiaan tässä pystyy seivaamaan välillä. Tää ei autoseivaa mun mielestä. Kivi. Nice. Mennään katselemaan, että mä nyt tässä viilokuilen olan yli ihan vaan sen takia, että mä tiedän, että täällä on niitä fucking karhuja, jotka tulee takapäin yllättää mut kuitenkin. Kun mä sitä vähiten odotan, ja sitten teillä menee kaikilla tärykalvot siinä vaiheessa. Et toki niinku kaikissa selviytymispeleissä on tärkeä kuunnella, mikä on nyt melko haastavaa, kun mä hypöytän tässä koko ajan itsekseni. Tai no en itsekseni, teillähän mä höpötän, mutta kuitenkin. Hyvää! Mä en tiedä, miksi mä painan kun mä voin painaa F-ää. Mä en tiedä, onks tuo mitään. Mä en saa. Siis jos mä haluaisin nyt täältä bensaa, niin mulla pitäisi olla kanisteri. Koska sit jos mä haluaisin auton, niin mä tarvin bensaa ja sit kaikki ne osat siihen autoon. Kuvikin. Nice boots, man. Elikkäs, miten se nyt olikaan sit? Gears. Ei, equipment. Noniin. Tänne mun piti laittaa noi. Okei, mä oon mies. Mä oon alaston mies, meillä on kengät. Se ei haittaa. Hei! Hienoa, hienoa. Meniks mun nyt toi keskimmäinen ohi meni? Sitten oli suolaa, ompelusarja. Mitä täällä on? Ui, noniin. Okei, katsotaas Equipment. Ja sitten toi, hetkonen, mihin se meni? Tippuks se nyt maahan? No tippu tietenkin. Ei. Mihin tää menee? Siis enkä mä saa tätä mihinkään nyt oikeasti. Ok. Käy sen oikein. No niin, asiaa. Nyt on vaan sit se, että ei oo kuteja. Mä veikkaan, että mä jätän tänne nyt. Saanko mä
nopeasti siirrettyen tänne nyt sellaisia, mitä mä nyt justen asap tarvii. Matches. Ruokaa, juomaa. Ei mä totakaan nyt just tarvii. Ja sit tota täällä on nää. Laitan ne tohon, et sit jos niitä kuteen saa, niin. Ja sitten me voimme ampua pun pun. Ja all the zombies die again. Ihan joku siis. Tässä pystyy tekemään mun mielestä jonkun matsetetyylisen. Mä en nyt kuollaksenikaan vaan muista, mitä se vaati. Good old. Oho. No ettei varmaan. Hei, tuolla oli toi sparkplug. Ai niin, tässä oli tää, joo. Eli kun mä irrotan sen, mun menee 3 minuuttia siihen. Ja siis tässähän on siis se pointti nyt, että sen 3 minuutin aikana se sumu saattaa tulla. Ja sit mä oon kuses. Sumu saattaa hiipiä taakseni ja sitten zombit tulevat sen myötä. Daddy makoilee sohvalla vauva vieressä ja he katselevat ilmeisesti Netflixiä. Tää on tosiaan yksinpeli. Onks tää mitään? Niin tässä olisi tota käyttökelpoinen auto. Siinä on toi indikaattori siitä. Mut se pitäisi fiksaa ekaksi. Kaikki nämä komponentit pitäisi saada. Ei ole kun ne sporkpluksit. Ja sit tosiaan, että jos vaikka moottori löytyy, niin siinähän toki menee enemmän aikaa irrottaa kuin tuo 3 minuuttia. Ja tossa on hei tommonen tota, workbench niin sanotusti, että siinä pystyy mun mielestä tekemään just niitä aseita ja kaikkia. Hörppy. Mutta mulla ei ole nyt mitään millä tehdä. Okei. Okay. Saanko mä... Ha! Hoja! Huja! Okei. Okay. Nyt me ettei voita kukaan. Onks tää mitään? Pörinä kuuluu vaan. Eli melt materials. Ei oo nyt mitään... Mitä tehdä? Pitäis toi vasara pois. Oliks tässä muuten mappia nyt? En muista. Ei ainakaan MS tapahdu mitään. Mulla mitään hajumismaa. Se nyt ei ole mikään uusi juttu. Tässä ladossa oli viimeksi ainakin porukkaa. Tuolla autoi. Katsotaas tota... Ne pystyy liikkuu tuolla, jos tuolla on pimeetä. Mut tänne ne ei tuu, missä mä oon, koska täällä on valossa. Onks täällä pimeetä? Kuuluuks tää, mitä ne röhisee silleen... Hei, mitä helvettiä? Röhisee silleen jännästi. Hevö! Okei. Mennään tänne ylös. Täällä ei oo ketään, ei mitään. Okei. Oh! Mulle! Mulle lisää! Mitäs se oli muuten, hei? Mikäs meillä on toi status? Ei oo mitään hätää vielä, elikkä tota... Takaa tää krääsää vaan kertyy. Revolveri. Ei meillä on revolveri. Shit! Components. Mulla alkaa laittaa ruokaa ja juomaakin vähän liikaa ehkä. Okei. Okay. Nyt. Ai jumalauta. Mulla on 2 kutia.
Ei, siinä ei tarvitse pelästyttää jonkun. Hei, hei, hei. Okei, gääskään. Eli nyt me voidaan kerää bensaa. Ihme ääni kuuluu, mä en tykkää. Täskään mun tuli silleen, että nyt kun mulla on ase kädessä esillä valmiina, niin mä tulen harha ampumaan, kun mä pelästyn. Sitten on kaikilla kivaa. Ja sinne meni kudit sitten. Joo, täällä on nyt helvetistä juotavaa. Tää mitään muuta. Tässä on sitten tämmösiä tosiaan, että sä pystyt ottaa messiin. Ja... Ja hetkinen, mitäs mä pistän pois? Beefcan. Otat messiin ja tästä oli, toi menee ton päälle. Pystyt vaikka peissiis viemään ja sitten tosiaan kerät tavaraa sinne, mutta tässä on kyllä sellainenkin, että jos sä heität ne maahan, niin mun mielestä ne ei dispoonaa missään vaiheessa. Equipment. Sitten sä menet nyt sitten, hetkinen, glove. Ei taas tää toimi. Mä en nyt vaan osaa. Equip. Ja sitten equip. Nyt on vähän paremmat armorit. Hoi, vielä housut puuttuu vielä. Jos mä tässä on juua tosta joku varuiksi, kun ei tiedä milloin sit löytää taas. Drink. Täältä tässä menee hukkaa helvetistä, mutta ei voi mitään. And no can do. Okei, tää on varmaan nähty. Sitten tässä toi nyt. Ihan varuiksi. Sitten jos mä unohdan mikä slotti se on, niin se on kakkonen. Saatte muistuttaa mua. No ei täällä... Täällä ei oo mitään. On muuten helvetin hienot hanskat. Sitten täytyy tosiaan olla varovainen, kun täällä päin menee, että yhtäkkiä sitten, jos täällä on niitä raidereita, ne ampuu sua täysin ilman varoitus. Ne voi olla jossain ihan niinku camping ja sit sä et huomaa ennen kuin sua osuu. Et, se on vähän tuurista kiinni. Nyt en muista yhtään meinaa, missä kohtaa niitä oli. Niin saattaa olla semmosia roadblockeja täällä, ettei nyt jumalauta tossa olisi yksi. Sitten täytyy vaan zigzag, motherfucker, koska eikö toi on nyt vaan kartan loppu? Okei. Okay. Joo. Olisiko tässä tiellä vähän parempi mennä? Täällä on oliko se ihan kaupunki, joo, missä mä viimeksi olin, mutta mä en yhtään muista, missä se on. Nyt täytyy vaan seikkailla. Sitten tosiaan täällä on pieniä semmosia taloja ja hökkyröitä, mihin sä voit niinku perustaa beissin. Ai, me ollaan tässä, okei. Tää on tuttu paikka. Täällä oli viimeksi ainakin pistooli. En tiedä, onks enää pulloja. Lisää kolaa. Oottakaa, se hiiri on vähän huonosta, niin. Jeesus-teippi. On muuten hieno. Saanko mä ton? Sen mä voisin ottaa. Se ei mahu. Tarttis löytää reppu. Toi on kyllä aika oleellinen. En mä nyt kyllä ehkä tarvii, että tää on ehkä nyt oleellisempi. Saanko sitä muuten? Ahaa. Joo, se voisi olla tossa itse asiassa aika hyvä. Hevööö. Tässä ylhäällä.
Oho. Osaan pelata. Yes. Yes. Noniin. Eiks nää nyt mukaan stäkkäänny vai? What? Okei, okay, Jeesus saa lähteä. Montaks tänne mahtuu? Vielä meni. Sewing kit. Pair of batteries. Ei täällä taida enää sitä pistoolia olla, se oli joskus tossa. Se on muuttunut. Tässä ei ole mitään vai? Aha. Tässä tota... Joo, ei hätää. Koko ajan kuuluu jotain kriipejä ääniä. Mä en tiedä kuuluuko ne teille asti sinne. Vähän friikkaa. Okei, nää on hyviä mestoja. Näissä on yleensä vaikka mitä. Tossa olisi autokin. Ei, nyt ei oo siis mitään vai? Mitä tarttees? Veikkaan, että toi on ehkä parempi tässä vaiheessa elämää. Mitäs nää oli? Rag. Hei, nyt on kyllä helvetin hyvä tuuri. Meneeks vielä? Eiköhän tuolla yhä karhun kaada. Näissä on säkki varmaan kuulee tota, samat assetsit suomeksi sanottuna, kun täällä on monesti, tota, mä oon nähnyt, missä onks täällä esimerkki, semmonen pieni laatikko, mikä on Miss Createdissä, ainakin ihan sama. Tää peli varmaan käyttää paljon noita samoja. Täällä ei mitään. Tuollakaan mitään. Rääge. Mä en osaa sanoa, onks tää sama alusta. Mä en nyt muista tota, mikä siinä Fasmos on, onks sulla hajuu? Aika monihan tämmönen Early Access peli tota, käyttää tosiaan ihan samoja juttuja. Okei, nyt alkaa ole autoja. Eli tota, tässä vaiheessa mä melkein sanoisin, että mä vähän hidastan. Ihan just in case. Tuolla on tota, ystävämme karhukyltti. Näitä en tarvii. Oho. Tossa olisi vähän löpöä. Fill can. Sitten kun se on täynnä, niin muistetaan ottaa se myös pois. Tuolla on joku kämppä. Tää voisikin olla itse asiassa ihan hyvä majoittua tähän vaikka. Jos tää on täynnä zombeja. Ei oo ketään. Ne yleensä kuulee hyvin kyllä. No, ullakko huoneisto. Ahaa. Mitäs toi? Otas messi. No. Ovi auki. Noin. Elikäs. Noin. Se on meidän aktiivinen bichi. Onko
Onks tuolla mitään? Siirretääs toi tonne. Oho, sehän läks. Tehäs tämmönen, kun mä ammun kuitenkin seinään. Elikkä täällä oli sitten, no tossa on. Taas toi tohon. Toi vaikka tohon. Nyt voidaan jättää tänne osa tavaroista. Mä melkein, pitäisikö mun pitää noi auton osat mukana? Tai ainakin tää, et saa sit täytettä. Ihan kauhean janoen nälkä ei oo. Revolveri ei oo. Mä tiedän, tekeis noilla yhtään mitään. Nää on hirveen hyviä, nää can fluidit. Koska ne toimii janoon ja nälkään. Mä veikkaan, että semmonen jos yksi pidettäis ainakin mukana. Painkiller. Saisko noit yhdistettyä mitenkään? Ei. Katsotaan tota. Tänne saa sit lisää. Mä jätän tos spark plugsinkin tohon nyt. Ihan pokkana. Lähetään sitten tähän suuntaan. Tää näyttää meidän tutumalta. Hirveästi tää on muuttunut, herra jestas. Ne on sit aikaa, kun on pelannut ja aikaa, kun tää on tullut. Koko ajanhan tää kehittyy. Et ihan hyvin yhdelle tyypille kyllä siis näin paljon pistää aikaa ja rakkautta yhteen peliin. Joo, ei tää ei oo enää sama. Oh shit. Okei, tuolla on vettä. Ja toi jo. Haa. Nää varmaan kuuluu sit viimeiset sanat, mut ihme kun sumu ei oo tullu vielä. Kyllä se sieltä kerkii. Siinä on vaan se paska sitten, että se kestää, jos ei pysty nukkuu. Hetkonen. Eiks me tultu täältä? Me lähdettiin tonne. Joo, no niin. Se selvis. Takas tielle sitten. Jotenkin semmonen kutina, että kun lähtee tonne suuntaan, niin siellä on sit vähän enempi kaikkea. Paljas noin. Pitäisikö käydä syömässä ja juomassa tässä välisenä, kun lähtee? Kun ollaan tässä vieressä kerran. Home, a sweet home. Ovi auki. Ovi kiinni. Pitäisikö tommonen vetästä sit vaan? Joo, hyvin täyttää vähän päällä. Ok. Täällä oli jossain, mä en tiedä onko se nyt just tässä kohta, oli motelli tai joku sen tyylinen ja siellä oli ainakin yläkerrassa aikaisemmin niitä zombeja muutamassa huoneessa. Sitten oli tota ihan semi hauskaa leikkiä niitten kanssa hippaa siinä vaiheessa, kun oli päivävalo. Kun ne raukat kärventyy, jos tulee päivävalo. Ja täällä mä näen viimeksi karhun.
uskokaa tai älkää, ne karhut jää mun mieleen. Siinä se on motel. Roit. Otetaas toi. Tuolla on tosi vähän, mutta... Otetaan silti. Okei, sitten. Täällä ei näy mitään erikoista. Katsotaanko sitä... Aha. Se on ovi, joka ei ole ovi. Onks tuo mitään? Nope. Haa. Ja sit yksi mikä mua kriippaa ihan saa... Tossa on se laatikko! Mitä miskissäkin on. Yksi mikä mua kriippaa ihan saatanasti, niinku liian hiljasta. Aivan liian hiljasta. Kyllä pitäis vähän ylinää kuuluu väliin, kun ei kuulu mitään. Niin. Sitten tulee semmonen fiilis, että joo, ettei tässä mitään hätää. Kaikki hyvin. Kukaan ei yllätä mua missään vaiheessa. Ja sit boom, bitch. Täällä mitään vai? Haa. Mitä toi on? Ei mikään, okei. Oispa ollut ees kaljaa. Ei tainnut olla. Joo, täällä on tää. Katsotaan toi motelli. Täällä on semmonen kiva asuinaluekin jossain päin maailmaa. Missä on helvetistä taloja. Missä on vaikka mitä. Oottakaas, mä kattelen hetken aikaa. Tuo motelli on muuttunut. Katselen ja kuuntelen. Mulla on ikävä tunne. Taas ulkoot ekaks. Ei taida olla... Onks tossa Nää on luutittavia. Okei. Okay. Ai saatana, no niin juu. En ainakaan yhtään pelästy. Ikinä pelästy mitään tollasia. Siellä niitä on. Ei! En ota. Ton mä otan. Ai saakeli. Mä en tiedä missä ne on tuolla. Luultavasti ne on edelleen tuolla ylhäällä. Tää motelli on vaan muuttunut. Muuttunut jonkin verran. Eiks näihin pääse? Missä ei ois kahvoja? Onks tuo ketään? Täällä on ketään. Terve! Okei, toi zombimallikin on näköjään vähän muuttunut. Näyttää paljon sulavammalta. Oho, missä mä oon? Noni. Olis kiva asua tuommoisen ryhkiän naapurissa. Mä en sit tiedä, jos mä pum tää motherfucka, niin tuleeks ne muut? Tai kuuleeks joku sen? Montaks tuolla on? Säkki hei, katoppa tonne keskelle. Näyttääks tutulta? Näyttääks yhtään tutulta? Ai saakeli. Joo, tässä on paljon niinku fasmas näköjään. Pupu ainakin. Ja Fuse. Noin ei pääse. Tuolla ketään. Hevee! Ai kellokin on jo noin vähän, eiku paljon, eiku. That's cute.
eikö se on täällä, asuu päällekkäin. Tuolla ei ole mitään, vähän on heikosti kaikkea. Ottakaa me muumihörppy. Nyt jaksaa taas. Oi! Noniin. I see you there, buddy. Buddy, oh pal. Siellä on kaksi kaverusta. Ei jos nois muissakaan huoneessa ei mitään ollut niin epäilen, että tonne kannattaisi edes mennä. Mulla on 7 kutia ja karhu on tossa vieressä. En tiedä mihin se meni. Ei mitään. Tuolla on vähän löpöä. Okei. Pääseekö tänne? Okei, mä olin jo pitkä sinne. Asioita, joita koskaan en sanoisi oikeassa elämässä. Jaha. Ei väkisi. Okei, toi vie tonne takaisin. Ei tässä varmaan auta, kun mennä tähän suuntaan. Ja pidetään hänet mielessä. Mä en muista kuin läheltä tai pitkältä tuommoinen äkkäällä. Okei, se selvisi just. Nyt jumalauta. En mä tiedä, haluanko mä butcher. Mä en niinku näe nyt mitään käyttötarkoitusta. Okei, se tulee pitkältä sitten päälle. Perkele, mulla on enää 2 kutia. Jeesus. Hela ei tainnut mennä. Hyi saatana. Okei, mä melkein kiertäisin nyt ehkä vähän täältä päin. Tää on mun mielestä raidereitten paikka. Ja mulla on 2 kutia tosiaan. Ja mä oon helvetin huono sniikkaa. Siellä niitä menee. Ne pystyy stealth kill, mut kun tuollakin taitaa olla niitä tyyli joku 6. Et ja sitten on meitsi, mikä menee räiskiä. Jätetään heijät nyt hetkeksi. Okei. Täällä on lisää tietä. Kyllä se auto olisi helvetin hyvä saada. Olis poikaa. Ei toistaiseksi ole löytynyt yhtään niin paljon osia kuin pitäisi. Mikä toi on? Ja mikä toi on? Okei, se on semmonen. Onks tää nyt tää? Lisää matches, taas tommonen ei oo mitään tarvetta syödä, juoda eikä nukkuu vielä. Ja siis menikö siihen karhu oikeesti 5 kutia? Eiks mulla 7 ollu? 2 mulla on nyt. Ja se on vähän paskempi homma.
Tuolla toi hieno iso valkoinen talo. Se voisi käydä katsomassa, mutta onks täällä mitään? Mitä nyt tää? Löpöä. Siis ainoastaan löpöä ja ne sparkplaksit on löytyneet. Ei mitään muuta autoihin liittyvää. Ihan kuin tuolla olisi armeijan leiri, mun mielestä tuolla on kyllä vähän muutakin porukkaa. Okei, lisää. Hyvä, hyvä. Ahaa. Katotaas toi ekaks. Sitten täytyy lähteä kyllä tonne päin kattoo. Kellokaan ei ollut vielä paljon, että se on hyvin aikaa. En tarvii just nyt. Eikä ollut mitään. Siis silloin kun tää peli tuli. Ja ihan alkuun, niin paljon helpommin sain noita autoa se. Niitä oli, joka autossa oli jotain muutakin kuin sitä löpöä. Ei oo enää. Onko täällä mitään valmiiksi? Tämähän olisi hieno. Okei, perheauto. Ei mitään. Shit. Mitäs täällä on? Ei mitään. Ullatuus. Nämähän on siis aivan tyhjiä kyllä nää kämpät, mutta mikä toi on? Joo, kiitos. Ei tarvita. Syötävää. Kiitos, kiitos. Mene noin päällekkäin. Ei ne stäkkäänny, fuck. Ei voi mitään. Abuse. Ei nyt, nyt ei oo aikaa ryypätä. Nyt ei kannata ryyppää. Voi käydä muuten kusisesti. Joo, toi on edelleen kiinni. Ysimillisiä. Ei muuta pistoolia sit vaan kehiin. Rifle ammo. Siis kutee löytyy kyllä, mutta aseitakin olisi kiva saada. Ei mitäs. Täällä ei ainakaan mitäs. Okei, katsotaas tota. Täytyy vähän tyhjentää nyt näitä varastoja. Pikkasen menee hukkaan, mutta ei voi mitään, kyllä nyt löytyy tuolta sen verran, mitä niitä nyt just nyt tarvii. Kello on vähän vaille 2. Mulla ei oo haulikkoon kuteja. Vielä ei kannata nukkua, eikä kyllä mieluus nukkuiskaan aina, kun tulee se sumu. Hetkonen. Mitäs tässä nyt oli lähellä, jos tää nyt ei oo kauheasti muuttunut? Oliks täällä jotain? Hei. Tuo saattaa olla jotain. Näistä joskus löytyy meinaa. Katsokaa, kiipeän ilman käsiä. Huaa! Täällä on joskus ollut SWAT-helmetti. Ei just tässä, mutta siis yleensäkin näissä tämmöisissä torneissa. Siis mullahan on housut näköjään. Ei mulla kyllä oikeesti ole housuja. Mä haluan tuulettaa.
Täällä mitään housuja tarvita. Tuolla on zombeja. Ja tuollakin taisi olla ehkä. Joo. Yksi. Vähän tekis mieli pamauttaa sieltä vaan pääpihalla. Ai saatana! Menikö se uimaan? Nyt on muuten hei sumu. Ha! Äkkiä takas sinne valkoiseen taloon. Missä se on? Kauhea, kun se tulee nopeasti. Ei se ennen ole näin nopeasti tullut. Meinaan mä en voi jäädä tonne nukkumaan. Ahaa. Okei. Mennään ihan tänne. No, ovi kiinni. Näkyyks vielä ketään? Tässä on ennen muinoin tullut semmonen tietynlainen humina, kun toi sumu tulee. Mä ootan, että tuleeks semmonen nytkin. Ennen kuin yritän nukkua. Katsotaas. Moi Rikonaattori. Tervetuloa mukaan. Ei näy, ei kuulu. Okei, katsotaas. Nukutaanko me vaikka 5 tuntia? Jaha, no niin, okei. Täällä on lähellä niitä. Yhtään en näe eikä kuule. Pitäis mun mennä toiseen huoneeseen kokeilemaan. Hyss! Oh fuck. Onks ne tossa viereisessä huoneessa? Holy Jesus, tässä saattaa käydä huonosti. Sumo edelleen. Tää on ihan uusi juttu. Ne ei koskaan oo tullut tonne niinku sisään. Nyt kuuluu oikein. Ovi paukkasi. En tiedä, osaaks ne tulla tänne. Kun se selvi. Sumu on vielä. Siellä on vissiin vaan yksi. Kumpikohan parempi tää vai? Siellä menee yksi. Hetki aikaa kattellaan sit täytyy kohta alkaa muutenkin lopettelemaan striimiä, niin sit täytyy vaan lähteä tyylillä. Sanotaan näin. Hiljeni? Miksi? Saas mä nukuttua? Oikeesti! Aha! Mitä helvettiä? Onks ne sit vaan ollut tossa ulkona?
Ei tää ketään oo. Sangen erikoista. Aa, kato siinä. Hänellä ei oo mitään. Onks tää muita? Ei ainakaan näy äkkiseltään. Täällä oli se toinenkin, mutta se meni tuolla ja sitä ei siellä nyt ainakaan näy. Eipä siinä. Mä menen takas tonne taloon ja yläkertaan, mä veikkaan, niin siihen on hyvä lopetella tällä kertaa. Mikä tuolla oli? Aa, katos perkele. Joo joo, ne on tullut ikkunan sisään, ne on ollut täällä. Joo, ei siinä. Eipä siinä sitten. Mä menen tänne piiloon. Noin. Sitten, noin. Tästä täytyykin jatkaa piakkoin. Ilmoon kyllä sitten heti, kun se on mahdollista, niin palataan asiaan. Kiitoksia oikein paljon kaikille katsojille. Ja muistattehan huomenna sitten Fasmo Stream kello 12 lähtien twitch.tv/hepaplace. Tulkaa tonne meidän Discord-kanavalle jutskaamaan. Ja tosiaan YouTubestahan löytyy vaikka ja mitä ja Instasta. Mutta palataan asiaan ja kiitoksia vielä kaikille. Moikka!